Mikä on suurin unelmasi? Koska suurin unelmani on opiskella ulkomailla Suomessa. Ja olen kuitenkin vietnamilaista. Mun nimi on Queen ja tunnetaan myös nimellä Alysa. Olen 16-vuotias ja kotoisin Vietnamista ja asun pääkaupungissa Hanoissa perheeni kanssa. Erityisesti isä ja minä olemme kuin parhaita ystäviä, koska me käymme kaikki aina yhdessä. Kun olen koulussa, olen taidegrupissa ja osallistuin usein toimintaan, kuten laulamiseen. Rakastan esiintymistä. Sen lisäksi, että menin koulun viime vuonna, saavuttiin odotuksiani ylittävään tulokseen. 16-vuotiaana aloitin ensimmäisen yritykseni 5 kuukautta sitten. Se on korealaista aito-korttikauppa. Myyn netissä Facebookissa. Onneksi tuukukaupallani menee melko hyvin. Tämän lisäksi olen laajentanut liiketoimintaa maaliani luomalla TikTok-tilin. TikTok-liiketoimintani on viimeisen 2 kuukauden aikana saanut paljon vuorovaikutusta katsojilta, joten olen saanut lisää asiakkaita. Vaikka työni on vielä pieni, se on auttanut minua maksamaan itseni ja siitä voi olla paljon hyötyä tulevaisuudessa. Luuletko, että ihmisten mieltymykset muuttuvat ajan myötä? Olen samaa mieltä. Vuosia sitten mä piirsin ja soitin soittimia kuten pianoa tai kitara. Tällä hetkellä pidän valokuvaamisesta ja urheilusta. Tai vain uppoutua luontoon. Mutta on hauskaa tehdä vanhan harjoitusta uudelleen. Kuten sanoi videon alussa, suurin unelmani on opiskella ulkomailla. Vuonna 2023 etsin paljon tietoa ulkomaan opiskeluohjelmista monissa eri maissa ympäri maailmaa. Mutta minusta tuntuu, että noiden maiden koulujärjestelmät eivät sovellu minulle. Löysin tuolloin Suomesta ulkomailla opiskeluohjelmaan. Olen erittäin kiinnostunut ja innostunut koulutuksesta ja yhteiskunnasta täällä. Ja miksi haluan opiskella ulkomailla? Päätin opiskella ulkomailla, koska maailma on niin suuri, että haluan tutkia maailmaa sekä tutkia itseäni. Ihmettelen, miltä tuntuu koskettaa lunta Suomessa. Miten käännin juokseva Suomen teillä? Tai mitä voi tehdä lukion hyväksi Suomessa? 10 kysymykset ja toiveet opiskella ulkomailla Suomen pyörivät päässäni lähes päivittäin. Lukion jälkeen haluan opiskella arkkitehtuuria yliopistoon unelmakaupunkissani Tampereessa.
Tiedän, että elämä poistaa perheestä on yksinäistä ja vaikeaa, mutta olen valmistautunut henkisesti ja fyysisesti parhaiseen ulkomaan opiskelumatkaan. Aloin opiskella ulkomailla, jotta en tule isona katsomaan. Ja kun katson taaksepäin, sanoin, tein sen.